Moikka, me ollaan Kymppilinja, mä oon Sami, tässä on Janne. Me tultiin viettää meidän vapaa-aikaa tänne keilahalliin. Tänään keilataan vähän ja pitää muistaa harrastaa kaikkea muutakin hyviä lajeja, muun muassa frisbeegolfia. Pelataan bilistä myös. Tosiaan ei aina kaiken tarvi olla niin ybersporttista, eihän mekään olla mitään ybersporttisia. Ei pidä jäädä makaa himaa, Facebookit kiinni, koneet kiinni. Elämä on liian lyhyt sellaiseen. Pitäkää aktiivinen elämä yllä, se on mun mielestä oikein aina. Anna hyvä kiertää.